Hyvää päivää, se on Erik Aalto tässä ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt tehdään vihdoin ja viimein In the Back. Esitellään mitä meikäläisen kiekkorepusta löytyy. Pääosin kiekkoja. Pitemmittä puheitta suoraan asiaan ja aloitetaan täältä ylhäältä. Täältä löytyy äiti antama pyyhe. Kiitos äitille. Näitä on aika paljon mulla. Sitten puttiputterit. Perus P2 D-lineit. Vähän ottanut osumaa. Toisessa on hiukan tämmöistä nättiä karheut ja toisessa on vähän jotain tussin jälkeen tullut kauden mittaan. Nää on siis pelkästään puttaamiseen. Ja mitäs muuta? No sitten tietysti hyttysmyrkkyy ja juomapullo. Semmoset perusasiat löytyy Einbackista. Ja sitten kun jatketaan tätä ylätaskuun, niin mulla on tää 2 kiekkoa. Nää on vähän tämmöisiä random kiekkoja. Eli tämmönen vanha MD4. Pelkästään forella-häreihin oikeastaan ei tuu mitään muut käyttöön. Ja sitten tämmönen DD1. Tää on niinku sellaisesta vähän niinku testissä. Alivaka distance driveri. Mä oon tätä nyt vähän heitellyt. Mä en oikein tiedä miksi mä tämmösen sotin, mutta tai oikeastaan sen takia kun ei mulla tämmöstä kiekkoa ollut, niin nyt on tällainenkin sit ollut päkissä. Alivaka distance driveri. Ja sit siirrytään heittoputtereihin. Alivakaimpan heittoputterin mulla on luotto PA3 Intersport-logolta. Tää on ollut päkissä aika pitkään. Niin kuin aika suuri osa mun kiekoista. Tästä on tullut semmonen, että hyssästä kääntää oikein kivasti yli jo nykyään. Ja sitten siitä suorempan version mulla on Envy ja ylivakaampanenkin versio on Envy. Nää on Juhani Vainio Signature Series kiekkoja eri vuosilta kylläkin. Tää valkoinen on joku pari vuotta vanha ja tää taitaa olla viime vuoden malli. Jos Juhani katsoo tätä tai Juhanin tuttuja, niin vinkatkaa silleen, että laittaa Ekille uusia Envyjä tulemaan, niin saadaan päki pysymään ajan tasalla. Tässä on meikäläisen 4 midaria niin sanotusti. Tää on oranssi jo kaikista alivakain. Tätä ei tulekaan sit heitettyä. Ja sit tää menee tästä vakaus kerrallaan. Tämmönen tummanvihreä First Run Stampilla on kans semmonen, että menee hyssästä kunnolla ylitte. Semmonen alivakaa heittomidari. Nyt tiedätte. Sitten vaaleanvihreä. Tässä on ehkä kaikista parhaassa kunnossa vielä tää stamppikin. Tääkin on Ferrone. Tää on sellainen, että antaa hysseen, niin käy hiukan yli. Mut semmonen, että tätä pystyy heittämään niinku suoraan. Hyssästä suoraksi. Ja sitten punainen on kaikista suorin näistä. Tää ei oikein kääntele yli. Ehkä nyt kun tuulee, niin voi olla vähän. Me voidaan pistää tähän. Mä hiukan esittelen näitä, että miten nää lentää. Noniin. Nyt ollaan reilu 100 metriä, veikkaasti joku 110 tuohon korille. Heitetään vähän näitä midareita, mä näytän hiukan millainen nää lentää. Eli tää vaaleanvihreä oli se, mikä pitäisi ottaa hyssästä hiukan kääntää yli. Aika kova tuuli, vähän jännittää, miten mä pystyisin hanskaamaan. On niinku myötätuuli, että ei tarvii ihan niin paljon runtata hysseä kuin normaalisti. Normaalisti saa antaa tosi paljon hysseä. Katsotaan miten on. Ja tosiaan ehkä 110 korilla. Ei ollut selvästikään vaaleanvihreä tarpeeksi alivakaan, niin otetaan tää napsu alivakaampi. Tää kaatuu ihan huolelle. Tähän pitäisi uskaltaa kyllä runtata ihan kunnolla. Ei pitäisi olla feidistä pelkoa. Hiukan taisi tuulen suunta kääntyä tässä heitoaikana, mutta aika kivasti sai puskemaan se suoraksi tonne koria kohden. Sitten on hyvä siirtyä jyrmyosastoon. Mä en tiedä miksi, mutta mulla on päkis 3 kaattoria. Tää on ihan uusi. Tää on niin saakelin vakaa, että mä en oikein vieläkään oppinut heittää tätä edes. Sitten tällainen. Tää on ollut päkis ehkä 5 vuotta. Tää on kulunut sellaiseksi hyväksi, että voi vetää flättinä hanaa, niin kyllä varmasti feidaa vasemmalle. Ihan sama vaikka vähän tuulee. Ja sitten on tämmönen tosi kulunut kaattor. Tää on niinku sellainen, että tää lentää melkein suoraan jo, mutta ei tää nyt tietysti flippaile, kun tää on niinku kaattor. Ja nää on myös sellaisia, että näitä tulee heitetty forelta ja rystyltä. Et mä en kahdesti tykkää heittää ylivakaita puttereita, että mä paiskin sit näitä kaattoreita ennemmin. Tuolla menee peurat ja kovasti. Sitten meikäläisen väylädraiveri vakausosastolle. 3 FD3. Mä en tiedä, mutta tulee vähän hölmö olo, kun löytyy näitä kiekkoja näitä paljon täältä. Tää on tällainen S-line. Tää on joku vanha Doombirdi. Tää on itse asiassa Nikke Anttilalta saatu kiekko. Siellä on se nimmarikin. En viitti näyttää enempää. Siellä on myös puhelinnumero, niin ette rupea sit häiritteen sitä. Tää on tosi suora. Backerilla ja forella. Mä heitän molemmilta. Tätä mä heitän niinku kaikista eniten näistä ehdottomasti. Sitten on tällaisia Glow FD3 2. Toinen on vähän uudempi ja toinen on kuluneempi. Tätä kuluneempaa mä heitän niinku sillä, että tätä voi käyttää väylille johonkin flex-heittoihin, että antsa release, niin ihan varmasti feidaa takaisin. Sitten tää on
uudempi on niinku, vähän niinku pommihyssähiä, et sit kun pitää heittää ihan pystyhysseen, niin tää on niin vakaa, että tää pitää sen hyvin, eikä kauheasti liitele vielä. Siinä oli noin väylätriverit ja sit katsotaan kaikki muut. Tai se DD1 katsottiin siihen alkuun, mutta se on sen testi. Ihan ekaksi täältä Prodigy D4 ja First Run. Tää on Väinön kiekko itse asiassa. Täällä on Evelina Salosen immari pohjassa. Tää on rollerikiekko, antoi mulle lainaan tän edellisvuoden Euroopan Openi, vai viime vuoden, en muista, menneen vuodetkin sekaisin on. Mutta se on nyt jäänyt pitkäaikaisessa lainaksi mulle. Tää on aika vähän liian alivakaa, mutta ihan hauska kiekko. Sitten 2 tämmöstä tosi tärkeät kiekkoa mulle. FD. Tosi suora, hiukan flippaa ylitte. Tää on ehkä vuoden 2016 USDG-reissun tuliaisin ja nyt on löytänyt tiespäkin, ollut varmaan 2-3 vuotta. Ja sitten tämmönen pinkki PD. Tää on kulunut tosi suoraksi. Tää on korvaamaton meikältä tällä hetkellä. Ei oo kuin yksi PD päkissä ja tää hoitaa kaikkien PD:iden vastuun, niin se on tärkeä kiekko. Ja sitten päki jääkin enää 7 kiekkoa jäljellä ja nämä on kaikki dessuja Star Muoville. Hiukan erilaisia runeja, että tässä käydään läpi näitä, että millaisia dessuja mulla on. Mutta tosiaan 7 eri dessua on päkissä. Kyllä sekin vähän kahjolta kuulostaa, kun sen tällä ääneen sanoo, mutta kyllä dessui tarvii olla. Ne on ihan ykköshevosia. Onkohan ehkä kaikki aikojen paras kiekko? Meikäläisen mielestä saattaa olla jopa. Noniin, ihan kaksi tämmöstä keltaista Star Dessu. Nää on Avery Jenkins aikaa, eli tosi vanhoja. Nää on niin alivakaita, että näitä mä en heitä päkkärillä oikeastaan. Nää on mulle sellaisia fore-pannui. Täällä mä tein Järvas väylän numero 17 Houli viimeisessä Euroopan Pro Tourissa. Nää on niinku fore-kiekkoja. Mun foreille just täydellisiä. Sitten siitä napsun vakaammat on nämä 3 seuraavaa. Tässä on yksi tällainen Riki. Miksi näitä sanottiin joku Sokipot-dessu, en mä muista mikä tää on. Tää on sellainen, tää mintuvihreä kaveri on sellainen, että tää tosiaan lentää oikein saakelin kauas. Et hysseflipistä hiukan suoristelee ja menee yli kivasti, niin lentää kauas. Sitten on tämmönen vaaleasininen bottom stamped dessu. Tää on näistä mun rystydessuista. Alivakain. Tää on kunnon semmonen ajokoira, että vetää hyssestä kunnolla yli ja lentää niin pitkälle kun viittii vaan heittää. Ja sitten on tää vaaleanpunainen, mikä on aika suora. Tää ei oikein flippaile yli ilman mitään tuuleavustuksia, mutta se on niin kiva heitettävä. Ja sit jäljellä jää 2 näitä halodessuja. Tää sinipunainen on sellainen. Tää on varmaan mun kaikista käytetyin dessu, et ei käännä yli ja feidaa kivasti loppuun. Et tosi luotettava pannu ja kestää vähän tuultakin vielä, niin tätä tulee heitettyä paljon. Ja sitten on tämmönen, onko tää nyt sit valko-violetti halodessu, että tää on oikein kunnon Calvini Heimpuri Signature-kiekko, oikein kunnon semmonen jyrää, et ihan sama millaisen vastatuulen antaa, niin tätä voi syöttää kyllä. Tää kestää kaikki tuulet ja sääolosuhteet. Ja vaikka sataa rakeita ja ukkostaa ja tuulee 10 metrin sekunnissa, niin tää tosiaan kestää. Tää on sellainen, että sit kun tarvii mennä vasemmalle ja ihan sama millaiset olosuhteet, niin tähän voi aina luottaa. Tää on semmonen luottohevonen. Siinä oli mun päkin 3 vakaat dessua järjestyksessä. Ensin se vaaleanpunainen, joka oli vähän suorempi ja sitten ne halodessut siihen perään. Sivutuuli oli vähän tollanen, että se toi niitä aika nopeasti, mutta sitten ollaan kaikki heitettiin flattiin, niin kaikki pystyy kyllä heittämään, et ei ne niin vakaita ole, mutta tollasia, että kyllä ne feidit sieltä sit aika hyvin erottuu. Itse on heittänyt niin paljon, että pystyy luottaa vakaampien dessujen feidiin kyllä aina enemmän kuin se seuraava vakausasteikon kiekko. Rauma DGP 18. Mä heitän nää 3 mun kaattoria vielä tähän selvennykseksi siitä, että ei tarvi ihmetellä, että miksi mulla on näitä 3 päkissä. Aika erilaisia kaikki. Tuulee 7 metrin sekunnissa vastaan. Jonkun verran tuulee. Koitetaan heittää aika flätti kaikki.
Noniin, se päki tuli esitelty. Tyhjäksi tuli ja kaikki kiekot on käyty läpi, että ainoastaan roskat jäi jäljelle. Meikäläisen päkin toimii tällainen Zerodiski päki, näitä Safripakin nettikaupasta, jos haluaa ostaa samanlaisen. Ihan hyvä päki, suosittelen kyllä. Ja, meikäläisen kiekot on ollut aika pitkään suht samat, että välillä täytyy noita ylivakaita kiekkoja vähän päivittää, kun tulee heitetty niitä johonkin kallioihin ja kiviin, niin ne vähän kuluu, mutta osa kiekoista on ollut oikeasti varmaan ainakin 10 vuotta vanhimmat päkissä. Ja ei mitään, kiitos, että katsoit video. Pistä peukku videolle, jos oli mielenkiintoinen ja kommentoi vähän jotain palautetta, että millaisia kiekkoja oikeasti kannattaisi heittää. Että näissä kiekoissa on vissiin joku vika, kun ei noi tulokset ole ollut kauhean hyviä. Ei mitään, seuraava video pari. Se on moro!